Keskisen kauppa, Vesa puhelimessa. Terve. Ja ei käy, farmarimessulta sait etukupongia, ei käy se koodi. No joo. Aha. No mäpäs käyn kurkkaamassa koneelta, että mikä juttu. Jahas, kato taas. Miten sinne nui? Tuolta. Ei, mä oon määrittänyt sen tuohon jo. No juu, me selvitettiin nyt se asia ja siinä on nyt käynyt semmonen inhimillinen erehdys. Elikkä minä tein karmaisevan virheen. Ja siihen olikin nyt laitettu sitten, että sitä pystyy käyttämään vain kerran sitä kuponkia. Sen sijaan, että jokainen käyttäjä voisi käyttää sitä vain kerran. Mutta ei hätää. Nyt jos siellä on joku naapuri tai tuttu tai sukulainen, joka on manannut, että on saanut farmarimessuilta etukupongin meidän verkkokauppaan eikä sitä ole sitten voinut käyttää, niin me jatketaan sitä kupongin käyttöaikaa 2 kuukaudella. Eli se jatkuu nyt marraskuun loppuun. Ja sen lisäksi me korotetaan sitä vielä 5 pinnalla sitä tarjousta. Eli ei muuta kuin kupongit käyttöön verkkokaupassa kaikille niille, jotka on saanut sen sieltä meidän yhteistyökumppanin messuosastolta. Tämän vuoden farmarit messuilta Kalajoelta.